Vähän pelotti, onko tie kuin luistin rata, mutta hienosti on hiekkaa löytynyt tuohon pintaan ja pito onko kesäkelillä. Pari plussaa astetta ja lonkeroharmaa sää. Vähän, ettei vaan haisi kalaa keliltä. Lähdetään selvittämään. Tervetuloa mukaan uuden videon pariin. Pilkkiyksikkö pakattu, siinä on vaellan ja siinä on sappeliteltta. Pientä räntäsadetta. En tiedä, olisiko hyvä juttu. Lähdetään ottamaan siitä selvää. Pien siirtymä tähän väliin ja aletaan kalastelemaan. Ai ai ai, komia keli! Oh, komia keli! Vähän vettä jää. Ei se haittaa. Loskaa, loskaa. Aika tyyntä. Tuhnua vesipinnassa. On nättiä, on hiljasta. Viime kerralla, kun kävin kalassa, niin oli semmoinen tuuli, ettei omia ajatuksia kuulu. Mutta nyt mies lepää ja rauhoittuu ja nauttii laadukkaasta ahvenen kalastuksesta Suur-Saimaalla ja nyt aloitetaan. Mukavaako videot herättää keskustelua? Sinällään huvittavaa, että viime aikoina eniten on tullut viestiä inboxiin Kairasta. Tää 8-tuumainen Nero ja katsojat on selvästi ollut huolissaan, että onko me kaksikätinen enää keväällä, että pystyykö me heittämään jigiä ollenkaan enää virvelillä. Mutta vielä varovasti tällä mennään, mutta tämän päivän plääni on semmoinen, että ei taita tarvitakaan kuin 3 avantoa. Toivottavasti osuu hyvää kohtaa. Katsotaan kohta tarkemmin, minkä takia 3 avantoa. Oho. Laitamme. Kiiven. Tänään ollaan livekalastajia. Viimeksi oltiin 2D-mies. Nyt ollaan livemies. Päivän taistelupari. Silli. Kuore. Kunki. Kikky. 76 millinen. Ja päivän teemana on, että kalastan näillä molemmilla yhtä aikaa. Siinä on 2 avantoa ja live. Me pystyy liveen forward keilalla katsomaan, miten kalat käyttäytyy tuossa isolla ja pienellä vieheellä. Eli nyt vähän tsiikataan, onko sillä viehen koolla väliä tässä vaiheessa. Ja miehän innostui tästä hommasta sen puoleen, kun edellisellä videolla ahvenet sylki tosi isoa kuoretta. Niin katsotaan nyt, että alkaako tämä ajokas valkkaamaan mieluummin sitä isoa viehettä vai ottaako se sen vähän pienemmän, siromman, herkkä uintisemman. Homma toimii sellailla, että seuraan livestä pilkkejä. Ja kumman pilkin lähelle kalaa lähestyy, niin sitä alan uittamaan. Jos lähestyy molempia, niin kokeillaan sitten uittaa molempia. Nyt laitetaan onget veteen ja aloitetaan testit. 3 tuntia kalastetaan. Aloitetaan. Niin kuin huomaatte, niin musta näkymä piilottaa tosi kivasti tuosta liveistä tuon pienen häiriön, mitä siinä tällä valkoisella taustalla näkyy. Nyt näkyy selkeästi nyt. Tossa on nyt jiki.
tossa on sitten iso silli. Vähän ehkä teen kauemmas tuolle jikille tuon reijän. Me on parempi istua tässä välissä. Tohon. Ihan vähän. Nyt ne on liian lähekkäin. Menin jo sanomaan, että 3 reikää riittää ja heti ollaan tekemässä 4. Siinä kyllä joku kalamies vielä ihmettelee, että mitä tässä on tehty. Saa sitä ihmettä. No niin. Laitetaan tuohon. Siellä alla nyt voisi olla vähän petoakin. Katsotaan. Sieltä niitä lipuu. Eli äsken meni kuoren lautta tosta ja nyt sitten alle lipuu. Vähän ei tuokaan nyt mitään isoa on. Isoa on. Jos tää homma nyt menee siihen, että pilkkiä pitää alkaa puottamaan, niin minä lasken näitä sitten vuorotelle sinne alemmas. Oho, nyt tulee päättäväisesti. 2 kalaa. Tää tulee niin selkeästi tähän tasapainosuuntaan. Ei. Anto tärpi jiki, kun tasapaino ei meinaa kiinnostaa. Ohuita tärppejä. Taas tärppi. Karkku. Oi. Opa. Siinä tuli 2 ahventa. Nyt kun kalat selkeästi, vaikka ne nousi tuohon tasapainon suuntaan, niin ne valkkasi sen jikin, mihin ne tuli antaa tärpin siinä. Oi vitsi. Kyllä se 2 tärppiä minä sain jikille siihen. Tasapainonhan ne hylkäs heti, kun minä aloin sitä uittamaan. Voisi sanoa, että jiki vei pisteet tästä hommasta ja nyt oli vähän kalamiehellä tässä tätä kankeutta tähän toteuttamiseen. Mutta ensimmäinen testi, ihan selkeä ero. Jatketaan. Taas tulee kala. En näe sitä. Mistä se tulee? Se on tuossa alla. Hiljaa nousee. Sieltä tulee. Se olisi vähän niinku tässä tasapaino alla. Annetaan pieni tasuri uita tästä. Varovaisesti tuolta. Varovaisesti kyllä. Ei se. Nyt tuolla jikilalla tos toinen. Kokeillaan. Lasketaan jiki tonne kalan päälle. Tää on se ylempikin kala. Oho, nyt tulee. Mitäs nyt tapahtuu? Tulivat katsomaan.
tieltä eka. Komea. Ihan. Se on niinku ihan tuolla. Tuli iki tuolta kidusten välistä pois. Se on niin syvälle syönyt. Komea aloitus päivällä. Jikillä. Taas siellä. Nyt tois niinku ison tasurin vuoro puottaa sinne. Pohjassa valuu nyt kalaa. Kokeillaan, saadaanko reaktiota, kun puotetaan sinne. Oho, ai saadaanko. Hei. No, kokeillaan jikillä. Tjuppuduu, kattokas. Tärppi. Nää oli pieniä. Pikku kalaparvi. No niin, tähän pöllähteli. Kokeillaan vielä uudestaan. Näin lähe nyt tuohon. Ei kelvannu se. Uotellaan, että tulisi vähän parempia. Ei mä noita nyt saatu syömään. Tässä ollaan morrivehkeet. Nyt sieltä taas. Kato, niin kuin äsken sanoin, niin nyt on muuten hyvän kokoinen kala. Nyt on hyvän kokoinen tuolla seassa. Se olisi nyt tasurin vuoro. Katsotaan, näyttääkö tasuri kyntes. Kumman valkka. Kyllä se vaan. Iki on. Ei. Ei valkkaa kumpaakaan. On hyvän kokoinen. Hyvän kokoisia appeja. Jiki hyvin. Jännä, kun ei tuo. Nyt minä annan kyllä tuolle tasapainolle tuossa mahdollisuuden.
Annetaan sille. Tää nyt tasapainoakin. Siinä vähän. En mies saa reaktiota kalaa. Otetaan jiki sinne sen kanssa. Onko vaikutusta? Onko vaikutusta? Heitä ja on. Kaksi kalaa. Molemmat ikillä. Siitä meni kuorellautta. Jäi mennyt kun pien hetki, niin perästä tuli sitten ahventa. Vähän tuommoista pienempää, 200-300 grammasta ahventa. Surfas siihen isompi köntti ja koitin tarjota tasuria. Ei läväyttänyt siihen jikirinnalla. Siitä tuli. Näin tää homma etenee. 1,5 tuntia pilkitty, eli päivä puolessa. Kaloilla ei pröysteillä. 2 ahventa. Ihan komea tuo toinen, joku 36. 37 senttinen. Kala liikkuu aika tiukkoina ryppäinä. Niitä pitäisi tehokkaammin hyödyntää. Olen koittanut sitkeästi tuota tasapainoakin tarjota kaloille, mutta tällä hetkellä kyllä on ollut jiki ykkönen, että sitä kun on viety sinne kalan nenän eteen, niin on saatu noita kalatapahtumia. Mutta vielä puolettajasta jäljellä, niin katsotaan, voihan tämä kääntyä vielä vaikka mihin. Keli on hieno, usvane. Saimaa tarjoaa parasta. Kerrankin sää suosii kalamiestä. Kala, pitkästä aikaa. Ollut vähän rauhallista tässä, mutta eiköhän tästä iltapäivä syönti vielä ala. Sieltä kala lipuu paikalle, ei meinaa lähteä, niin kyllä myös sitä tasapainoa taas koitetaan tarjota, että saataisiin tasapainollekin kalaa. Sivulla liikkuu kanssa. Ei se meinaa nyt tähän namitella. Seuraavaksi lasketaan jigikalalle ja katsotaan, onko siinä vaikutusta. Sieltähän lipuu heti seuraava. Katsotaan, tulee vähän lähemmäs, niin nyt on sitten jigivuoro päätyä sinne kalan eteen. Tää on aika pieni kala kyllä. Tuleeko edes niin lähelle, että taitaa siitähän se sivulle käänti, että ei kyllä siellä on enemmänkin. Nyt on jikivuo. Tää nousee, tää kala. Katsotaan, annetaan sittenkin raadin päättää. Kummalle meet, oikein vasen. Kyllä. Kääntyy ympäri. Nyt me on pakko tehdä toimenpiteitä, jos me meinaan tän saada. Ui! Ja taas ihan tuolla nielussa. Nielussa on hiki. Kikky toimittaa. Mikä paino tässä on? 7-grammanen paino. Tuommoinen tosi slimmi jiki. Lasketaanhan suoraan, kun tuolla näyttää oleva kala. Ai.
piti näyttää hengitystä, oli niin jännittävä tilanne, mutta sitä ei saatu nyt. Laitetaan. Kattokaa. Suursaimaa ahven, se on kaunis kala. Kaunis kala. On. Homma jatkuu, taas tuli kala. Ai, on tää. Talvikalastus on kyllä jännittävä. On kyllä, nyt on valtava ero vieheellä. Itse on aika laiska tuohon vieheralliin ja vannotan, että se on ihan sama, mitä siellä pinnan alla pitää, kun se syövä kala tulee siihen. Nöyränä poikana nyt pitää vähän syödä sanoja ja sanoa, että kyllä sillä on oikeasti väliä, että ihan tasavertaisesti on tätä tasapainoakin sinne tarjonnut, mutta ei ne kalat nyt siihen ole innostunut. Herkkäuintinen jigi, pien värinä nosto. Näin niitä kaloja on tänään tullut. No, ei niitä paljon, 3 kappaletta, mutta katsotaan, jos vielä yksi jengi sieltä vähintään saapuisi tässä, että tunti istutaan vielä ja katsotaan, kui käy. Harvakseltaan kalat tässä liikkuu ja tilanteet pitää hyödyntää tarkasti. On tää jännä, on tää jännä. Ja kiva, kun tulee kalaa. Ai, ai, ai. Kahvi jää kylmään. Viimeinen puoli tuntia lähtee. Sää vähän muuttuu, alkoi puottelemaan ränthää tässä. Katsotaan, pistääkö rönttäkeli ahvenet syömään. Tosiaan, minulla on tällä hetkellä 2 onkea vedessä. Jos nyt joku nyt miettii, että millä luvilla Juho täällä kalastelee, niin minulla on Suursaimalle hankittuna 6 vavan vuosilupa. Ja se on kalastusalueen isännöitsijältä varmistettu, että tätä samaa niin sanottua uistelulupaa saa myös käyttää talvikalastuksessa ja ismetessä ja kaikessa mahdollisessa. Niin jos täällä Suursaimaan alueella haluaa esimerkiksi ismetä ja harrastaa, niin ei muuta kuin kalatalouskeskuksen sivulta lupia ostoon, niin siinä saa 6 ismetä ja laittaa veteen ja pilkkiä sitten yhdellä, kun pilkkiminenhän ei vaadi lupia. On kiva, että on tämmöinen selkeä lupakäytäntö ja valtava iso alue, missä pystyy sitten kalastelemaan sillä yhdellä luvalla. Tässä kyllä riittää kalastettavaa tässä alueessa. Lunta tulee, horisontti katoaa kohta. Osaankohan minä täältä enää kotiin ja ujui pelottaa. Äyskäröijähä. Mökki tyhjäksi. Vähän siirtymällä vesi lentänyt. Jos jotain huonoa pitää sanoa tästä mökistä, niin tässä ei ole mitään tyhjennystulppaa. Olisi kyllä ihan hyvä olla joku. En vaan keksi, että miten sen saisi rakennettua. Rakennettua sitten sellainen, että se on kans tiivis. Sohjokelillä ei vesi nouse tänne mökkiin. Kolme tuntia kalastettu ja päivä täynnä. Tänään tosiaan pilkittiin 2 eri vieheellä. Isolla silli, tasapainolla, värillä kuore. Ja sitten jigi, kunkin kikky. Näillä 2 pilkittiin ja tällä kertaa kunkki vei pelin 3-0. Ei tullut edes nykyjä tuohon isoon tasapainoon, mikä oli vähän niin kuin yllätys tässä hommassa. Oletin aikaisemman reissun perusteella, että kala
kala lyö kyllä tuohon isoa tasapainoa, kun ne tuommoista isoa syöttiä myös oksenteli. Mutta tää on tämmönen lyhyt otanta, tällä kertaa IJKV-pelin 100-0 tai 3-0 tässä tapauksessa. Ja tämähän oli nyt ensimmäinen kerta tämmöistä konseptia, että pilkin kahdella viehellä yhtä aikaa. Ja laittahan kommentteihin palautetta, että mitä mieltä olit jaksosta ja tuleeko mitään ideoita, että minkälaisia muita vertailuja tehtäisiin täällä jäällä. Raati on aina arvaamaton ja päivät ei ole veljää keskenään, niin tämä on aina semmoista puolitotista hommaa tämä vertailu, mutta kyllä se jotain statistiikkaa antaa aina päivän kulusta. Tänään päivän kalatapahtumat ajoittautuu aamupäivälle. Keli muuttui tuossa puolessa välissä päivää ja kalapassi voitu täysin. Valtava ero kalan käyttäytymisessä, se makaili loppupäivän pohjassa ja ei siihen kontaktia saatu. Päivä täynnä ja aletaan pakkailemaan tavaroita. Muista tilata kanava, jos et ole tilannut. Materiaalia tulee lisää säännöllisesti. Palataan. Moi moi.